Ash shot. Mikä mun osu? Really idiot. Really idiot. Kuka rilli idiot? En mä tiedä. Tuot chatis. Niin, mut kuka, vielä kenestä puhu? Varmaan susta. What? Todennäköisesti. Ai, koska mä oon niin hyvä APP master. Joo. Niin, really idiot. Hasan, taktiikka, toilet taktiikka. Really idiot, are you so good? Sinkerary. Mitä sä nyt teet? Oo, se melkein osui suu. Toi Hasan. message nyt. Message sent. Nyt menee mennä. reporttiin kyllä Hasanista. Hei, Message tiimi has been sabotage sent. ihan oikeesti. Mä menen täältä. Second message. 3, 2, 1. Eikö ei ookaan? Mä kuulen sen. Se meni just tosta. Thank you Hasan. You're clearing my path. Hasan, miksi sä tapat tiimiläisiä? Ei se flashas! Missä se voi Hasan, olla? tiimiläisiä ei pitäis tappaa. Oi, et oli Kato, nice. näit sä mikä tricks näy? Joo, mä näin. Kavoneet! Nice. Varmaan siinä nurkassa. Cover sec! Come on, how hard can it be? Oh my god. Missä on? Okei. Me katot. What? Tässä. Come on. Mulla on kittii. Mitä Sä vittu? olit low HP, my bad. Muka. Niin se on sellainen vitun rasvapinta. Häh? Mä en tiedä minkälaisia mitä sä oot croissanteita sä oot Siis, syönyt, mutta... mitä croissanttia sä oot oikein mennyt syömään? Semmonen croissantti, jonka saa kaupasta. Siis ihan joku maistopisteet vai? Niin. Onko se joku non-official Ai jaa. kauppa? Puhut sä ostaa juusto Alepa. croissantti? Inferno. Ihan perus. Siinä on semmonen vitun kova pinta, joka on... No Hasan, näköjään Leo ei tykkää croissantista. Mikä on sun lempi croissantti, Hasan? Ei semmonen, että on suklaat sisään. Aha, Ei jaa, nyt voi joku fancy. semmonen lab croissantti. Mitä? Mikä love? Possumunkki on. Se on päinen chocolate. Possu, mutta se on just semmonen roadhogin mieli. Niin se on just semmonen all grease, no meal. Mä menen banana B. Mikä all grease no meal? Mä saan possumunkki. Se on kyllä, Kaapoin ottaa possumukin kun me mennään ulos. Niin Mä menen ainakin mun banaanille. muistaakseni. Aina kun menee ulos. Jep, joka päivä. Tähän käytte kaupassa. Mitä? Eikö Täällä se on. sormet oo tahneet? Eikö vaan? Mitä? Ei se, What? Ah. eikö se Sormet näytä on vähän eri, kun tahmeet. sä olet Onks pois ne päin? niin paha, Hasan? Onks ne niin paha? Run boost. Tiedätkö ton Walking Deadin, niin siinähän on samanlaisia. Oh shit, Me banana, banana, already. Onko real? Ei miten mä menin? Hyvä Ville. Bananas. Go to Niin banana. tulee banaani. Niin Leo. Jos sä Ooh. kuolet. Noniin. Se ei ampunut takas, what? Mitä vittu? Täällä oli vaan 3. Missä ne muut on? One more. One left. They're hiding somewhere. Ehkä ne on AFK. Täällä on pommi, niin kyllä Mä varmaan menen- tulee aalto. I'm gonna go scour the map. Äh, What? itse asiassa Mitä se teki tuolla? Looking at a katsotaan corner. nurkkaa siinä. Mitä vittu? Kuka siellä ampuu? En tiedä. Täällä on yksi. Confrontation room. Oh jees! Joo, juoskaa vaan. Idiootti. On ihan sama coveraan sua. Ei, mitä mä kuolin, toi oli vaan. Juoskaa vaan. Mä haluan tän rahat. Oh no, they're coming. Run. Mä haluan nää rahat, älkää vielä. Over Hasan. Joo, ei ne pääse tänne. They're too slow. Sulla on jo maksimum money nyt. Emotin. Your team is obsolete. Wow. Save Ouch. euro. Let's go. Again. Mä menen taas tonne. Mä menen tonne. Wow. Mutta et sä pysty no-flippaa, tää on competitive. Tää on competitive. Sometimes in the life I am too competitive. Oi, täällä Tää oli... on vähän liian competitive tää peli. Ei, siellä on oikein... Under the staircase. Siellä oli... Ai, Miten sä ammut just? Vittu! Joo, nyt tulee Ei sieltä mä ulos. missasin. Oh, yes.
Ei se vielä lata. Oh damn, Kalle, that was close. They basically spared your life. Miten toi on? No! Toisia. Niitä vaan sinne. Tuo oli paha. Yes. Sitten vaan Antaa Soutini. Venäjällä. Sout. Just. Niermis. Come on. Kalle, what was that AVP for anyway? Se oli En mä tiedä. nousukopea varten. No. Ainoa noskope pelissä se missä. Okei. That was bad. Ei. No, Ei, älkää kaikki tulko midille. Okei, mä lähden. En mä aikonut mennä. Mä aion mennä B. Mäkin. No niin, nyt Kannattaa Kalle on mennä. siellä yksi. Kävely! Siinä on AVP kanssa ikkunas. Saan just siinä. Voit sä tulla siinä? Se on Watch siinä! out, Miten se guys. This is what I mean. Joskus turpa kiinni. No pikku fiilis. Sori Hasan. Kuka edes puhun? Sä sanoit Tai jotain. siis... Tai siis mä en puhunut. Eli I'm not the bad. Miksi te mee? Menkää! Ville maalattaa. Huijota Menkää! Vittu mä tiesin! Niin just tuon takia. Mä kuolen, kun mä reloadan. Solo smoke! Mä tiedän. No! GG, oli hyvä peli. GG. Tää oli Tää oli niin ihan hyvä hauskaa. peli. Tää oli ihan ok peli. Tää oli ihan ok. That was fine, that was Mennään fine. toisen. Odotetaan offissa tällä kertaa ainoastaan. Ah, did I get any Mirage rank? pois. Oi kato, mä sain Mirage vähän ei. rankkia. Ei kiitos Mirageen enää. Mä en koskaan. I'm joining you now. Mitä et koskaan? Mä en Haloo? koskaan pelaa Mirageena, ihan paskaa. Come on. No ei se nyt niin paha. Se Mirage on aina paha vaan, jos sä hävit. Recoil case. Okei, mä myyn tän. Wow. No niin, me Onks mennään siinä Statsiin vähän Hasan. rikoili? Aina kuin Elias. Hasan. Siis se Elias Walk. Mikä on Elias Luoko? Sä et halua Recoil. tietää. Siinä on aika paljon rikoili. Se tuli semmonen earthquake. Sitten under the stairs sen tun OnlyFans girlfriendin kanssa. 2 hands on the ceiling with a babe. Kyllä sä pärjät, niitä on vaan 4. Pahan 4. Ja pulis. Se tulee siitä, se tulee siitä. Nice. Vittu. Tää se on varmaan AVP. Mä haluun vaan tappaa ne. Mä haluun vaan aina Chicks tappaa in. ne. Ah! Nice. Hyvä. No, vittu mä juoksin. Lähde pois. No joo, niitä oli 2 vielä. Ai ne varmaan lähti ite sieltä. Niin. Ai jaa, no voi vittu. Voi jumaleis. Don't come kill me, don't come kill me. No, at least I keep my weapons. Joo. Noni. Ah, ne nauraa siellä chatissa. 6-3. XB, XB, XB. Tolle se venäläisen nauru on. Mä en tiedä miksi. Pitäisikö noiden B olla niinku hampaat vai? Mä en niinku ymmärrä oikein tota. No. Toista XDS. Kun se X on niinku H ja se B on niinku A. Se oli niin hyvä smoke. Tänne meni A. Menee Aalle. Alla joo. Let's go. Minä täältä. Nää kaikki on tässä. 3 A. tässä. No, Nice! damn. Nice. Se oli hyvä. Ne muut on varmaan tuolla rakennuksessa. Joo. Mä menen sen. Mennään russataan vaan. Joo. Kiitos, meidän tiimi on liian hyvä oikeesti pelissä. Joo. Ihan liian hyvä. Mä en tajua mitä... Oliko se eilen tai jotain, kun se... Kyllä, kato sun damage. Häh? Uudestaan. Miten se aina? Mitä helvettiä? Mä en yhtään olettanut, mä olisin saanut noin heduttaa. Spektaaks Eetu? Pystyyks? Mitä mä pystyn? Olettaisin. Painat jonkun profiilia tai spekteitä. En mä tiedä. Mun mielestä mä yritin yhden kerran ja se ei toimi. Haluatko striimaa? Ei sun performance meni alas.
Ai Performance menee alas, ei voi. Tässä on kyllä 40 tää meidän peli sille, meillä on 10, niin Niin. aikamoiset voittuu. Oh my god! Just silloin kun mä sanoin, niin No ainakin mä sain sen. Huhhuh, that was a close one. Sä sait Poladarin. Niin. joo Ville, Oh. me pikankaan. Damn! You cry like baby before you die. Mitä kävi? En minä. Eetu, itkeksä kun vauva ennen kuin sä kuolet? Joo.